Hyvät työ- ja elinkeinoministeriön, ELY-keskusten ja TE-toimistojen työntekijät, hyvät ystävät. Työ- ja elinkeinoministeriö on ennen kaikkea kestävän kasvun ministeriö. Meidän tehtävämme on suunnata Suomen ja suomalaisten voimavarat kasvuasentoon, eli työllisyyden, investointien ja yrittäjyyden edistämiseen. Maakuntauudistuksessa on hallinnon uudistamisen lisäksi kyse alueellisen kasvun ja elinvoiman mahdollistamisesta ja vahvistamisesta. TEM pyrkii siihen, että maakunnilla olisi uudistuksen jälkeen sen myötä parhaat mahdollisuudet luoda uutta kestävää kasvua ja työllisyyttä omilla alueilla. Sen takia ei ole yhdentekevää, miten tulevien maakuntien alueiden tehtävät tullaan järjestämään. Hallituksen linjaukset lähtevät siitä, että tulevilla maakunnilla ja vaaleilla valituilla maakuntapäättäjillä on aitoa todellista itsemääräämisvaltaa. Toisin sanoen, päätöksenteko viedään lähelle heitä, joita päätökset koskettavat ja koskevat. Nykyisten ELY-keskusten, TE-toimistojen ja maakuntien liittojen tehtävät siirtyvätkin lähes kokonaisuudessaan tuleville maakunnille. TE-palvelut ja yrityspalvelut kootaan uudeksi julkiseksi kasvupalveluksi, joka toteutetaan sote-ratkaisusta tutulla tilaaja-tuottaja-mallilla. Palvelutuotantoa avataan nykyistä laajemmin kunnille, yksityisille yrityksille ja kolmannen sektorin toimijoille. Uusille maakunnille rakentuu näin vahva rooli kasvupalvelun järjestämisen vastuullisena toimijana. Maakuntien vastuulle siirtyy samalla yritysten kansainvälistymisen tukeminen osana Team Finland-työtä. Jokaiseen maakuntaan tulee oma yritysasioita tunteva Team Finland-koordinaattori. Näin ollen maakuntien vastuulla on huolehtia oman alueen yritysten kasvun ja kansainvälistymisen edellytyksistä. Tekesin valtakunnalliset palvelut uudistetaan niin ikään varmistamaan sujuva yhteistoiminta maakunnallisten kasvupalvelujen kanssa. Yritykselle on taattava sujuva reitti maakunnista maailmalle ja maailmalta maakuntiin. Eli maakuntien koordinaattorit toimivat tiiviissä yhteistyössä Helsingissä toimivan Team Finland-talon kanssa, joka muuten sijaitsee vanhan kunnon lepakkoluolan tontilla, ja olen varma siitä, että sieltä löytyy vähintään samaa dynamiikkaa kuin tuolta lepakkoluolasta aikoinaan edistämään Team Finland-yhteistä asiaa. Myös EU:n rakennerahastojen toiminta ja hallinta järjestetään uuteen maakuntamalliin sopivaksi siten, että kukin alue voi jatkossa päättää omista hankkeistaan rakennerahastojen piirissä. Lähtökohtaisesti välittävän toimielimen tehtäviä hoidettaisiin jokaisessa 18 maakunnassa. Maakunnat voivat toki halutessaan jatkossakin sopia keskinäisestä yhteistyöstään resurssien tehokkaaksi hyödyntämiseksi, jos viisaaksi katsovat. Meneillään oleva muutos haastaa tarkastelemaan uudelleen valtion ja maakuntien välistä suhdetta. Maakuntien ja valtion hyvin toimiva yhteistyö, sujuva yhteistyö talouden kasvun edistämisessä on äärimmäisen tärkeää. Se on tärkeää myös työllisyyden kannalta, yritystoiminnan kannalta, investointien edistämisen kannalta. Hallitus muodostaa jatkossakin kokoavan näkemyksen alueiden kehittämiseksi hallituskaudella. Tulevaa aluekehittämisen järjestelmää rakennetaan valtion ja maakuntien kumppanuuteen ja sopimusyhteistyöhön pohjautuen. Tavoitteemme on varmistaa, että valtion sektoreiden eri toimet yhdessä tukevat alueiden elinvoimaisuutta.
Työ- ja elinkeinoministeriöllä on tässä erityisen keskeinen rooli myös tulevaisuudessa ja tulemme tämän tehtävän varmasti hoitamaan hyvin kestävän kasvun ja paremman työllisyyden tähden. Kiitoksia.